No niin, terve vaan kaikille. Täällä on... Nyt pelaamme Ice, The Horror Gamea. Ja tämä on kauhupeli, niin kuin näette. Ja pelata. Joo. Elikkä tässä on tarkoitus niin kuin... No kaikki tietää, että... No, mä en itse asiassa itsekään tiedä, että... No ainakin mä tiedän tästä pelistä sen verran, että mun täytyy kerätä näitä rahapusseja täältä. Ja sitten kun mä oon kerännyt ne, niin sit mun pitää mennä tonne. Kato. Niin, 18 vielä. Jotain me nyt etsitään. Mä en todellakaan tiedä tästä pelistä paljon, joten älkää tulko sitten aukoon päätä, että niinku sillä tietty. Löytyykö mitään? Mutta mä en ymmärrä niinku, että mikä... Älkää täriskö! Jumalauta. Niin mä en ymmärrä, että mikä tässä on idea. Mä en tajua, että mitä tässä on niinku kauhua. Kun ollaan vaan niinku tällaisessa talossa ja kerätään rahapusseja, mä en ymmärrä, että mitä tässä on pelottavaa. Ketä? Rescue to see. Hui saatana! Juu. Nyt mä ymmärrän. Yritetään suudestaan. Jumalauta, hulluakka. Mistä tää jätkä muuten tuli sisään? Avain. The basement key. Hulluakka. Mä en uskalla. Elikkä noilla silmillä niinkun näköjään niinkun näkee, että missä se menee. Se tyyppi. Oliko se nainen vai? No nainen se oli. Ihan selvästi. Joo. Okei, mutta... Lisää rahaa, mä haluun rahaa. Älkää täriskö. Nyt katsotaan, että missä se menee. Onkohan toi sitten kellari tai jotain. Sitten meidän täytyy mennä äkkiä yläkertaan. Hui, run! Siellä se oli siellä. Mä näin. Hullu. Mä juoksen koko ajan. Hui juma. Vittu, se on pelottava. Se melkein sai mut kiinni. Se ei olis ollut kiva. Hulluakka. Mitäs täällä on? Silmä. Ja lisää rahaa. Rahaa. Oliks mä tuolla jo? Taisi olla. Oliks mä täällä? Juu, olin mä täällä. En mene tonne. Run! Juostaan siis saatana. Nyt. Vai missä se menee? Se on kellarissa. Ei siis hätää. Mennään silti. Oi juma. Se oli siellä. Mene nyt yläkertaan. No älä nyt mene sinne kellariin. Kun mun pitäis päästä etsiä rahaa sieltä.
Se mitä jäädään tähän kattoon odottaa sitä. Koska se tulee sieltä. Sitten kun se tulee, niin sitten muuten juostaan ja kovaa. Run, run. Älä tuu tänne, älä tuu tänne. Älä tuu tänne. Oi saatana! Vittu mikä hullu. Joten laitetaan vähän helpommalle taas olla, muuten mä en pääse ikinä näitä läpi. Muistakaa muuten sitten tilata toi kanava tää Paha Yska. Se on sellainen mun favoritti niinkö kaikista kanavista. Sillä on 3 videoa ja mä esiinnyn niistä yhdessä videossa. Se on sellainen G-modissa sellainen Stop It Slender game mode, jossa se on samanlainen kuin Slenderi. Se game mode siinä. Pelattiin vähän kavereiden kanssa. Mutta nyt mä tosiaan pelaan yksin ja mä teen varmaan tälle kanavalle niin vaan niinku yleensä yksin videoita niinku. Run, run, run. Vittu mikä hullu akka. Kumpaankohan se meni? No me mennään ylös. Kuka se meni alas? Mä huomasin, että aina kun se on samassa kerroksessa, niin sitten toi tärisee nää kaikki tavarat. Nyt. Jes. Nää 1. Nyt ollaan aika lähellä voittoa. 1. Saatana kun pelästi. Enää 1. Katsotaan missä se menee. Hyvä se menee kellarissa. Nyt täytyy vaan juosta. Nyt me vaan jollotetaan tonne alakertaan. Hullu, mene. Jes, me päästiin tää. Oh yeah. Why didn't you? I don't wanna talk now. What? I feel like there was something in the house. No eihän! Sä muuten vaan katoit sitä 3 kertaa silmiin. Kiva musa. No mutta mä lopetan nyt tällä kertaa tähän, joten näkyllään ja terve!